alkua hallitsi progebändit. Vuosikymmenen lopussa tuli punk ja uusi aalto. Hurriganes oli ihan omassa genressään. Meillä ei ollut yhtään englanninkielistä suoraan rockia soittavaa bändiä, joka olisi pysynyt huipulla tai oikeastaan saanut edes maistaa sitä suosioa, mitä Hurriganes nautti yli 10 vuoden ajan. Mikä Hurriganesista teki näin ainutlaatuisen? Se, että se on aika tietenkin yksinkertainen, helvetin helppo. Eli kansantajunen, voidaanko sanoa? Mutta ei se olekaan helppo. Voidaanko sanoa, että se oli kansantajunen? Kyllä se on näin. Se meni yksinkertaisimpaan pipo. Heillä ei olisi jengiä tuolla kylillä ja haluaisi nähdä keikkaa. Onko sinulla tietoa, mitkä ikäluokat tänä päivänä kuuntelee Hurriganesia? Oletteko te saaneet uusia kuulijoita? No ei silloin mitään. Nyt se menee kyllä kohdusta hautaan jo, dumarin biisi. Kohdusta hautaan tuonne kapakan kautta. Joo. Näin. Remu et Hurriganes on just tullut studiosta ja meillä on sieltäkin tulossa uutta matskua Pukinkonttiin. Kerro vähän, mitä me saadaan kuulla ja koska. Musta tuntuu, että se on semmoista musaa, mikä on unohdettu, koska nyt on tää niin kuin tää näin. Sä tarjoat jotain vaihtoehtoa sinne. Niin kuin rokki. Tehdäänkö tää niin kuin ihan vanhalla Hurriganes-sapluunalla vai? Menee, mutta siis nythän on 2016 ja poika sanoi äsken just mun puhelimessa, jumalaa, mä olisin radio äsken. Pitkästä aikaa kuulee saatana hyvän biisin. Sitten jotenkin siinä oli jotain tuttua, sitten tulee kuuluttaa ja sanoo, että tämä olisi tämä Remu vanha juttu, että sitten tajusit, että se on mun vanha biisi. Sun poika? Niin. Ahaa, se niin hyvin tuntee isänsä musiikin. Se ei mulle yleensä kehunut, että mun työntekijä oli, jumalauta mikä ajo. Mä tiedän, sitten jotkut nuoret, jotka on lämmittänyt sen biisin uudestaan. Joo. Se sanoi, että ihmettelee, että miten Suomen radio voi soittaa, kun yleensä tulee paskaa. Joo. Rockista on kadonnut se paras jytinä jo aikaa sitten. Mm. Mitä mieltä sä oot nykymusiikista? Pidätkö sä esimerkiksi rapista tai konemusasta? Ei tietenkään voi pitää, kun se ei ole luonnollinen. Ihminen ei ole messissä siinä. Mutta nämä räppärit ja konemestarithan on tämän päivän kunkkuja. Onko kaikesta huolimatta nämä puppelipojut ansainnut paikkansa auringossa? Mitä sanoo maestro? No mutta mediahan niin kuin peppaa ja puffaa, niin sillä tavalla ne tuo niitä. Ja se, että kun teillä on uutta asioita, mutta se on ihan samaksi hyvä vai paska, mutta ihmistä uskoo, mitä lehdet sanoo tietenkin. Mutta ne on semmoisia tähdenlentoja tietenkin. Onko ne enemmän musiikkiteollisuuden luomia tuotteita kuin bändit on. Esimerkiksi 70-luvulla? On. Ei ole, ei niissä ole mitään persoonaa. Kyllä jenki ja räppärit on kovin. Mustat pohtajat tietää, mistä ne vetää, kun ne puhuu semmoisista asioista, mitkä on siellä kadulla. Ja ne on niiden ongelmia, mutta nämä puperinikkelijätkät eivät tiedä puhua kaurapuuron keitosta, kun ne ei saa sitäkään tehdä. Okei. Okay. Se on niin kuin sillä tavalla, että en mä tiedä tavoittaako niitä joku. Paksu tyttö voi huutaa, että siellä on helvetin 100 metriä pitkää lavalla ja vuodetta persettä pyörittää, että on kivaa, tahdon nähdä sut, on kivaa, tahdon nähdä sut, on kivaa, tahdon nähdä sut, mitä voi hokea vaikka kuinka pitkään sitä asiaa. Mm. Mitä semmoista hokea, mikä on olemassa. Mutta sillä ei varmaan ole kivaa, kun se huutaa, että 30 minuuttia. Jep. Miten paljon sä yleensä seuraat nykymaailman menoa ja mitä sä siitä ajattelet? Toivottavasti niin vähän kuin mahdollista, koska tuo koneistus on joka asiassa työasioissa ja ihmisetkin on aika pitkälle tänä päivänä. Jos sanotaan, että inhimillinen ihminen, niin en tiedä oikein sitä. Ennen vaan oli kastimerkit, jos joku oli tjura, tässä oli merkki. Ja sillä tavalla, että nekin ulkonaan perusteella, kenenkään kanssa kannattaa jutella, mutta nykyään kun on kaikki ilmapalloja, vaikka on vappukaan, niin se on vaikea erottaa, kun teikkaripalloja kai enää. Ne olivat hienoja, niitä oli vaan vappusin semmoisia juhlajuttuja, mutta tänä päivänä ne on kaikki pelkistettyjä. Että kaikki värit on samanlaisia, jokaisella on sama. Kaikki on saatanan tatuoitua läjistyksiä perseessä ja korvassa ja nenäreen kanssa. Ja ei tiedä oikein, että missä mennään, vaikka ne on kaikki ollut sellaisia asioita, että niillä on ollut merkitys ennen vaan on ollut symboli, jos jätkellä on tässä korvissa, se tarkoittaa, kiva poika. Eli onko tämä meininki pinnallisempaa nykyään kuin ennen? Sanotaan, että näin, että onko tämä pinnallisempaa ja selvällisempää, mutta se, että kun ihmiset hakee nyt itseänsä sellaisista asioista, että kun tuollakin on tuommoinen, niin mullakin pitää olla tuommoinen. Ei kun mä laitankin 20 dollon vaan yksi. Mitä koti ja nämä kaikki vanhat esineet sulle merkitsee? Kotihan on semmoinen mesta yleensä ihmiselle, että se pitäisi viihtyä ja olla. Ja kotihan on semmoinen, että se on ihmisen näköinen. Minkälainen ihminen hän on? Jos mä tapaan jonkun semmoisen ihmisen tuolla, jonkun mekon esimerkiksi, ja se vetää tuossa jotain Tintereladin luunaa ja perseen keikutusta tuossa jossain kuppilakupeessa. Niinhän se tarkoittaa ollenkaan, että tämä ihminen on semmoinen, että jos minä näen sen himan, niin silloin mä tiedän, minkälainen se ihminen on. Ja sitten jos menee vielä tuonne WC-puolelle, niin se,
se kertoo siellä selviää paljon. Ihan kaikki. Siellä selviää, siellä on elämää tämmöinen kaikki puhtaus. Okei. Okei. Sun kiertueella ja studiosessiossa on pyörinyt monenlaista soittoniakkaa. Yksi näistä on Andy McCoy. Miten yhteistyö Andyn kanssa sai alkunsa? Ei mistään. Tarkoittaa hullu, mitä? Mä luulen, että se on hullu, mutta ei se ole hullu, se on tyhmä. No mitä mieltä sä oot Andystä muusikkona? Andyhan on lahjikas tietenkin, mutta sen noppi ei kestä sitä. Kun se on pelkosniemen poika, niin se ei osaa enää puhua suomea, jos se on kaksi kertaa käynyt Tukholmassa. Oliko tämä vastaus mun seuraavaan kysymykseen, että minkälainen työkaveri Andy on ja miten tämä yhteistyö Andyn kanssa sujuu? Kaikki sujuu, mutta sujuvasti yhtä päin saman tien menee vittuun kaikki. En mä halua. Andy on hieno juttu, kun se nukkuu, mutta mä nukun eri sängyssä kumminkin eri huoneessa, siitä toimii. Remo Aaltonen, sulla on kohta 70 vuotta elämää takana. Miten sä luonnehtisit sun taivalta sodan jälkimainingista näihin päiviin? Minkälainen elämä sulla on ollut? Tämä ihan hirveetä on ollut kyllä. Sähän oot 8-vuotiaana kantanut pirtukanistereita, että oliko tämä laitapuolen meininki, miten olennainen osa sun lapsuutta silloin, että oliko se ihan päivittäistä vai? Mä oon huomannut sillä tavallakin myöhäisemmässä vaiheessa tuommoinen rikollisuuskin, niin se on oikeastaan se on lahja tietenkin, ja sitä pitää osaa käyttää oikein, koska eihän mikään ole hirveätä, jos joku ihminen sanoo, että hän on rehellinen, se valehtelee automaattisesti, kun ei semmoista ole olemassa. Eli jos joku sanoo, että jos asia on totta, niin puhuu paskaa, sitäkään ei ole olemassa. Se on ollut lappu. Totuus on siellä, missä ei ole vielä ketään oikeastaan. Että tämä on kaikki vähän tämmöistä näin, niin kuin kom si kom sa. Ja se, että kyllä siinä on luistelemiset pääsee maaliin, varsinkin jos on jotkut saatana pulaa ja hokkarit jalat ja muut menee pikaluistimilla. Kyllä siinä joutuu vääntelemään. Minkälaista musiikkia sä ihan skidinä kuulit tai kuuntelit? En mitään. Metsän suhinaa. Ja ei ollut radioa. Ja mitkä bändit oli sun nuoruuden idolit? Ei ollut mitään. No pikkurin kuulisit, kun mä opin vähän kävelemään ja pääsin kaverin luokse käymään, kun niillä oli levy Sotimenti Koulu. Eli se kama, mikä tänäkin päivänä toimii Hurriganesin musiikin pohjalla? Joo, mä oon pinttynyt, mä en muutu miksikään. Joo. Sä kasvoit vinyylien aikakaudella, on soittimia oli tosi harvassa. Miten tärkeitä nämä rahisevat vinyylit oli 50- ja 60-luvun nuorille? No kun on inhimillisiä. Joo. Jos peltipalas tulee musa, niin se on, jos se on silloin tulee jostain laatu. Ei se ole enää silleen. Joo. Sit häviää. Nythän sä voit lyödä napin korvaa, kuunnella minkä tahansa kissan polkan. Kuunnella sitä missä tahansa, vaikka sä putoisit kaivoon, sä voit sielläkin kuunnella niin, musiikkia. Niin. Mut mitä hyvää ja mitä huonoa tää homman helppous on tuonut musiikin kuunteluun? Kaikki mitä on semmoista, mikä ei ole aitoa, niin ei ole hyvää. Sä oot kokeillut muutakin duunia kuin musiikkia, mutta kerro vähän siitä, että miten se onnistuu. No eihän se onnistu millään, kun pitää aamun herätä aikaisin, mennä jonkin satanaan varastoon jotain, laittaa jotain asioita järjestykseen siellä ja toi oma aikataulua. Sitten kun mä oon veri laiska periaatteessa, mä oon helvetin huono tekemään mitään. Sitten kun pitää, on pakko tehdä jotain, niin sitten tehdään. Mutta normaali lukijärjestyksen mukaan on vaikea mennä. Mä voisin sanoa, että mä en ole hirveästi vakiintunut mihinkään asiaan, että mä pidän tuota rock'n'rollia vaan, että se on mun rakkaus. Aha. Puolet sun suvusta on mustalaisia. Minkälaisia elämänarvoja sä oot omaksunut romanikulttuurista? No oikeastaan sanotaan näin tänä päivänä niin kuin mun Hakaniemen hallissa just semmoset sukkamessut, Suomen sukkakuningas, mä olin sitä vähän sponssoimassa, että mä näin semmoisen pienen äijän, niin oli hieno näin, kun sillä oli oikein ne klassiset vaatteet jalassa ja kiiltonahkajatsarit ja nahkapusakka päällä ja letti sliipattu ja tommonen, että se oli niinku viimeisen päälle semmoinen mustalais äijä, pieni äijä ja oli todella hienon näköinen ja siisti. Ja se, että mun mielestä se kulttuuri on aika paljon kadonnut kyllä. Ja sähän oot aina pukeutunut hyvin, että se on ilmeisesti sieltä tullut. No en mä tiedä, mistä se sekään nyt johtuu, mutta ei enää ole semmoisia tapoja niin kuin ennen. Nämä nykyajan mustalaiset on aika bläkkejä. Tästä tuli mieleen, että pitäisikö romanien ennemminkin pyrkiä säilyttämään oman kulttuurinsa erityispiirteet vai sulautua yhteiskuntaan? Sehän on ihan sama asia, jos me puhutaan saamelaisista, niin se on ihan sama asia niilläkin. Että niilläkin aika paljon kaikki jutut
hävinnyt. Ja nyt tämä sama paska jatkuu joka paikassa, tämmöisiä pieniä hienoja kulttuureja, eli pannaan nippuun, niin kuin ihan nyt, jos puhutaan vaikka saamelaisista intiaaneista, niin se on kumminkin helvetin paljon samaa. Mustalainen on sikäli erilainen elukka, että se ei suostu ole paikallaan, kun se on niin huono tienaamaan mitään, niin se käy tuolla kylillä välillä retkellä. Okei. Miten sä oot kasvanut kahdessa eri kulttuurissa? Onko se ollut sulle enemmän rikka rokassa vai rikkaus? En mä osaa sanoa silleen, mutta totta kai, jos on suomalainen kulttuuri ja mustalaiskulttuuri, me ollaan oltu siinä välissä niin kuin vähän. Eikö siinä ole vaarana, että putoaa väliin, että ei oikein omaksu kunnolla minkään kulttuurin identiteettiä? Ei, kun mun mielestä se on semmoinen kultainen keskitie. Että pitää pärjätä niin kuin aika paljon omillaan kumminkin. Fatta ja näin, niin ne nyt ei osallistu, kun ne antaa vain näille, niin kuin tänä päivänäkin, niin sieltä saa enemmän rahaa nämä somalit ja nämä kaikki satana maahanmuuttajat kuin romaanit, niin se on, ne on vähän mustalaiset vähän katkeria, kun ne saa enemmän erivärisiä rahoja sieltä Fattasta, kun niin, nämä maahanmuuttajat, kun ne on nyt tullut tähän etusijalle ja ne kyykyttää tämän koko paskan, koska sen tulee aika kalliiksi. Pikkuskiri, kun lähtee kuuntelemaan määrättyä musaa, kun tuossa saa kävellä, niin saa kaverit vapisee, jos jossain biisissä on jotain elementtejä. Mutta niitä, yleensä ihmiset ei vaan niin tiedä niitä. Silloin se on kohdallaan, jos pikkuskiri alkaa tärisee, kun se kuuntelee musiikkia, että se reagoi siihen, niin silloin oikeat elementit on oikeassa mestossa. Sä osallistuit vuonna 2009 Planeetta-nimisellä kipaleella Euroviisun esikarsintaan. Mikä sut saa innostumaan Euroviisuista? No, se oli tuon Väinö Yle, kun sanoi mulle yksi päivä, että nyt se olisi hyvä semmoinen bisnes, kun hän pitäisi tehdä semmoinen biisi kuin Planeetta. Tai sitten biisi, että tämä tuli saatana hyvä. Niin sitten sit mä menin sinne Skabaan ja mä tajusin heti kättelyssä, että mitä vitun paskaa se on, kaikki äänestykset siellä, että miten niin kuin yleisradio ja mainostelevisio littaa noita tuommoisia äänestyskilpailuja. Ja sitten jostain kummat syystä, kun mulla on niin aika rikollinen luonne ollut aina pikkuista asti, mä hitpaan, että nämä saatana kalpeilamat, kun tekee jotain kolttosiakin, ne tekee niin saatana huonosti, kun se ei ole niillä veressä, koska rikollisuus saa aika pitkälle taidetta. Ja sitten kun näet just tämmöiset saatanaan, mitä nämä nyt onkaan, nämä rahankeräysjutut ja kaikki, kun yhtäkkiä yritetään alkaa pelastaa Afrikkaa, ja Afrikkaa voi kukaan pelastaa. Ja sitten tulee ongelmia, vaan kun joku ryhtyy pelastamaan, kun ne rahat menee toisiin taskuihin. Ja kysymys on siinä, että jos jossain on ongelma, niin se pitää lähteä sieltä sisältä, eikä koskaan ulkopuolelta, koska se koko asetelma on jo väärä. Se on ihan täysin mahdotonta pelastaa Afrikkaa. Niin, ja sitten nämä tämmöiset ihmiset, mitkä keksii näitä bisneksiä, niin ne on aika saatanan rikollisia, mutta tavallinen ihminen ei vaan ymmärrä. Se vaan uskoo niitä kaikkea, mitä media kirjoittaa, mitä niille sanotaan ja antaa rahansa sinne, mutta se ei mene koskaan sinne päätepisteeseen. Sä istuit 2 kautta Porvoon kaupunginvaltuustossa. Löysit sä politiikasta mitään sellaista, mistä sä olisit ihan oikeasti kiinnostunut, vai oliko se koko touhu ihan skeidaa? No, mä tiedän. Oikeastaan mä voisin sanoa näin, että ei se varmaan ihan paska ole, mutta eihän mä nyt hiippannut semmoista juttua, että eihän siellä ole mitään niin kuin kyllä, siellä pidetään sitä teatteria, vaan se on ihan sama kuin eduskunnat ja kaikki nämä, niin se on ihan vituhailee, mitä siellä puhutaan. Ne päätökset tehdään muualla ja kaikki. Helvetin huonoa teatteria koko Suomen kulttuuri, voi sanoa. Niin, sä oot sellainen, sulla pitää asiat tapahtua nopeasti ja tehokkaasti, ja siellä taas jauhetaan vuosia, että tässä on varmaan ollut... Joo, ja asiat on silti päin vittuu koko ajan, ne vahingossa saamme kuntoon, ja joka asiasta vaan, kun ministerit niin nyppäilee rahoja, ja ihan sama niin kuin tämä Suomenkin systeemi, miten tämä tehdään, ne rakentelee siltoja tuonne ja hirveästi kaikkiin mökkejä, ja jumalat, miten tämä valtio velkautuu vaan koko ajan, millä vitulla ne maksaa takaisin, ei millään, ja en mä tiedä, miten nämä nyt valmistuu, mutta kelle ne tekee näitä kultapolkuja tänne näin ja näitä pronssisiltoja, että kun tähänkin asti on menty ihan 2,5 vaan, ja nyt pitää olla jo 6 kävelykaistaakin jossain, niin mitä ne luulee, että ne tulee ihmisiin. Melkään varmaan rakentaa noille pesäpaikkaa näille muille ja alkaa rakentaa kohta muslimien kirkkoja, niin ei tätä Suomea enää ole. Ja se, että kun tämä tavallinen juttu tajus siitä koko Suomen maa, tämä tasavalta heitä nyt tässä on olemassa, ei voida sanoa, että Suomi viettää 100-vuotis jotain juhlavuosia, kun tämä ei ole enää pitkä aikaa Suomi, kun tämä on EU.
sori vaan, että mä nyt sanon näin, mutta Suomea ei ole enää olemassakaan. Ja miten Suomesta on tullut semmoinen, en mä voisi laulaa ikinä, että oi maamme Suomi, tai jotain niin kuin kiitosviettä tälle vitun paskalle, koska nämä jätkät, mitkä päättää näitä asioita, niin ne ei ole tehnyt mitään tämän Suomen hyväksi. Ja nyt niin kun ne tekee vaan vääriä päätöksiä, ja ne on ihan täysin perkeleen vallassa. Nyt ollaan, Remu hyvä, tehty niin paljon syntiä, että meidän on aika pyhittää se jotenkin. Ja mä kun en ihan kaikkea tiedä, mä ajattelin kysyä vanhemmalta valtiomieheltä, että onks tuolla jossain joku korkeampi voima, niin kuin kirja kertoo? Kyllä se on, siellä on semmoisia voimia, mutta jumalasta kun me puhutaan, jos sanotaan, että Jumala olisi olemassa, se olisi tullut jo pitkäaikaisesti alas tuolta, koska sen nimen käytetään niin paljon vääriä. Popitkin sanoo, että joku pahan tekijä, kun kuolee, että nyt, että Tauno pääsee nyt jo Jeesuksen luo, että sillä ei ole mitään elämättä ja valehtelee ihmisille päin naamaa, niin kun ei se mene niin. Kyllä nämä teot on semmoisia, mitä täällä tehdään, jokainen joutuu maksaa. Suuri osa semmoista oikein rankoista jutuistakin, niin joutuu jo maksaa omaa elämänsä aikana. Mä voin sanoa vaikka mun veljistä, mitä kun on mullekin tehnyt syöksyä ja mä oon sanonut, että sä oot kuollut. Ja sitten kuolee, niin ei muutu yhtään huono-omatonta siitä, kun jos joku tekee mulle källin, niin ei mun tarvitse sitä niin kuin hyväksyä, että joku tekee tämmöisiä jutuja. Mä valitan korkeampaan oikeuteen ja mä sanon, että toi on korkeampi oikeus, mikä tuolta tulee, että se menee sen mukaan sitten, että mä en tuomitse ketään, mutta joku muu tuomitsee. Uskonto on semmoinen asia, että se on jokaisen ihmisen täällä, mikä on, koska joku voi sanoa, että jokainen ihminenkin on oma itsensä Jumala. Jos mä ajattelen jotain asiaa ja toivon sitä, niin se tulee tähän näin, tai mä ajattelenkaan sitä ja toivon sitä, niin silti tapahtuu aina jotain asiaa. Ja se, että jos joku tulee uskoon, niin se on hyvä hänelle, että hän uskoo johon, koska ihmisiä pitää johonkin uskoa. Ei se usko mihinkään muuta kuin nykypäivä, vaan ihminen uskoo vain itseänsä, niin silloin ollaan kusessa. Hei, me tehdään nyt tehdään vähän töitä. Mä soitan myöhemmin, joko. Moi, moi. Chuck Berry täytti just 90 vuotta ja siltä tulee ensi vuonna uusi levy. Oletko sä tehnyt mitään deadlinea vai aiotko olla bisneksessä ihan loppuun asti? Ei voi sanoa kuin, että huhkutella, että no, en mäkään voi sanoa, että kun mä ajattelin, kun tehtiin tämä uusi levy, että kyllä tämä nyt saa olla viimeinen. Mutta sitten mä koputin puuta tietenkin samaan aikaan, että koska ei se aina silleen mene, vaikka itse päättää, että onko tämä sun viimeinen nyt mones viimeinen? Oletko aikaisemmin päättänyt, että tämä on viimeinen? Kyllä, mä oon monta kertaa päättänyt, mutta sitten monta kertaa menee puihin aina. Veri vetää. Joo, ja se, että sanotaan nyt näin, että ei ihminen tee mitään, niin se on kuollut. Kerro vähän sun uudesta tuotannosta. Kun otetaan keikoille, jengi on koko ajan, että mä ajattelin, että voisi kiva tehdä levy ja sitten mennään tuonne studioon ja lätkitään jätkien kanssa. Sitten me kastitys käydään treenaamalla ja treenaamassa me tehdään nopea 2-3 biisiä. Mä ajattelin, että tämä yksi on aika hyvä varmaan, että tämän voisi julkaista singlenä heti sitten siinä. Vaikka on teksti, tekee tekstejä. Sitten kun mä en ymmärrä näitä kieliä ja näitä muutakaan kieliopellisia asioita, niin mä sitten otin semmoisen jätkän sit siihen, mikä ymmärtäisi meidän kitarista. Sitten mä sain yhtäkkiä päähän, että Electric Play. Vittu, se kuulostaa hyvältä. Electric Play. Sitten mä ajattelin, että mä kysyn kaverilta, että mitä se tarkoittaa. Sen on, että se on just sitä. No mä sanoin, mitä vittua? Mitä se on? Niin kun, se on sähköistä soittoa, mutta se on tämän biisin nimi.